Missä ihmeessä ne on pyörinyt koko tämän ajan? Mä tänä aamuna, kun mä katsoin kännykästä mun YouTube Studio appia sovellusta, niin mä näin, että aha, siinä on tullut uusia kommentteja. Mä rupesin lukemaan ne ja ajattelin, että mä vastaan niihin, niin sitten kun mä katsoin, niin ne oli vanhoja. Osa oli muutaman viikon vanhoja ja jotkut oli muutaman kuukauden vanhoja. Joku oli 6 kuukauttakin vanha kommentti. Ja ne nyt vasta tänään niin kuin ilmestyi sinne, että missäkään ihmeessä ne on ollut pyörimässä jossakin cyberspaceissa. Mä painoin sitä sydäntä ainakin niihin kommenteihin. Mä en muista nyt mitä. Siinä oli muutamia eri kommentteja kuitenkin, että jos tuota sanoo monta viikkoa, monta kuukautta myöhässä multa jonkunlaisen reaktion, niin ne on ollut jossakin cyberspaceissa pyörimässä. Se on kumma. Mistähän se johtuu? En tiedä. No, tukka vielä märkä. Kävi suihkussa tuossa vasta, niin se on vielä märkä tuolta takkaa. Joo, nyt on ihan syksy ulkona ja tosiaan on viileämpi, että mä panin joku päivästä tuon ilmalämpöpumpun päälle, että se aina välillä puhaltaa. Tuon se ainakin vähän niin kuin apuna siihen lämmitykseen. Muutenhan mulla on niin kuin batterissa kiertää vesi, että joo. Mun pitää taas tänään käydä kaupassa hakemaan vähän sen vehkeitä. Mä menen varmaan Coopiin. Mä luulen taas, että pikkusen maito loppuu ja kananmunat on taas loppuu. No niin, mä oon menossa kauppaan. On kyllä tosiaan ihme, että ne yhtäkkiä niinkin pomppasi esille. Ne tuli ihan yhtäkkiä, että jos jotkut on kirjoittanut ne kommentit monta viikkoa, monta kuukautta sitten, niin nyt yhtäkkiä tänään sitä tuli niinkin näkyviin. Mä ostin vaan vähän maitoa ja kananmunna ja vähän sitä tähellisnippaa. Ja sitten kun mun kahvin kauramaito on melkein loppu, niin mä ostin vaihteeksi nyt tämmöstä mantelimaitoa, että mä panen tätä kahviin. No niin, mä oon juonut kahviin tuossa, päiväkahviin. Ja mä alkaen, kun mä tuun kotiin vaihtaa kotivaatteet päälle. No farkut mulla on samat kuin äskenkin, kun ne on tommoset isot, eikä kiristä. No, mahalta kiristää tietenkin, mutta joo, no mun pitää mennä hakemaan kellarista pyykkiä, panna kuivumaan. Niin, nyt mä oon syönyt iltaruoan. Kello on vähän yli 6. Ja mä tuossa äsken muuten hoksasin ja rupesin miettimään, että niitä saattaa olla vieläkin niitä kommentteja, jotka ei ole niin kuin tullut perille, että ne pyörii jossakin tuolla internetin avaruudessa. Että saa nähdä, tuleeko niitä lisää sitten semmoisia vanhoja kommentteja. Että kumma kuitenkin. Mutta mä oon hoksannut jo kauan sitten, että ne reistailee joskus ne kommentit. Että mä joskus näen, niin kuin, että on tullut kommentti, mutta mä en saa esille sitä jotenkin. Mutta näitä kommentteja mä en varmaan ollut edes nähnyt. Tai onko ne sitten semmosia, joista mä oon nähnyt, että on tullut niinku kommentti. Siinä lukee ykkönen, niinku siellä olisi kommentti jossakin, mutta sitä ei näy. Mä en näe sitä. En mä tiedä. Mä puhuin vähän siitä kommenttiongelmasta yhdessä toisessa videossa. Mä linkitän sen tonne yllälläni. Niin kato mielellään se tämän jälkeen. Kiitos oikein paljon, kun katsoit ja tilaa mielellään mun kanava. Se olisi mukava minusta. Nähdään taas toisella kerralla. Hei hei!